Morjesta vaan kaikille ja lämpimästi tervetuloa uuden Auto Goes PKMO-jakson pariin. Ja nyt mä sun autossa, mutta pian laitetaan puuntakki päälle ja suunnataan kohti musiikkiopistoa. Tänään mä tutustunkin erilaisiin soittimiin ja ensimmäisenä vuorossa on viulu. Tervetuloa mukaan. Tää kuulostaa ihan musiikilta. Wow. Ja pidä kevyesti. Eikö mä näytäkin ihan viulun soittajalta? Siis niinku... Eikö ne... Nehän on täydellisesti! Sit kun vielä on tää pikkutakki päällä, niin mähän menisin ihan täydestä. Joo. Aatulla meni oikeastaan erittäin hyvin kokonaisuuden ottaen. Jousikären rentoutta hänen täytyy kyllä harjoitella vähän lisää. Ja vähän sitä sellaista pehmeyttä siihen, mutta hän pääsee vielä tosi pitkälle, jos vaan jaksaa jatkaa harjoittelua. Ja sitten jos laitetaan huulia kevyesti yhteen ulospuhalluksen aikana, niin siinähän syntyy semmoinen soundio siitäkin. Okay. Ja sulla on varmaan hengittäminen tuttuu, sä oot varmaan tänäänkin hengittänyt sekä sisään että ulos. No, on tässä ainakin elossa vielä ollaan. Et yeah. Tää on vähän niinku osannut sulle, että ota vaan korttipakka ja tee temppu, mutta... Niinpä, niinpä. Mut joo, kyllä se katoi ihan tälleen lähtee. Näin se. Pitää vaan tiiviin perässä otetta, niin sieltä kuuluu soundia. Venttiilit on tässä kuule, nämä neljä. Se biisi, mikä Suomessa kaikista parhaiten tunnetaan tuutalla, niin sehän on toki pikkukakkosen tunnari. Joo, eli ensin zoomi siihen korkeampaan ääneen. Joo, enää ei mennä sinne keikalla ulos. Joo, Aatu on äärimmäisen potentiaalinen vaskisoittaja, eli oikeastaan voi miettiä, että minkä vaskisoittajan maailma autossa menettäisikään, eli meidät löytää täältä. Ja näin on tuubaa soiteltu, mutta seuraavana mennäänkin huilun pariin. Ja mä oon innolla odottaa, että miten tämä seuraava aktiviteetti oikein tuo. Täällä jo, mahtavaa! Siis nytkö jo? Joo, nyt aina kun sormi menee ylös, me puhalletaan sisään ja alas, niin puhalletaan ulos. Okei. Okay. Niin, vau! Wow, mahtavaa! Tuli iso pallo vieläpäs uudestaan. Puhutaankin koiralle. Mahtavaa! Tuli iso pallo sieltä! Uskomatonta! Kokeillaan sitä tämmöstä. Joo. Ai niin, tällä puolella. Toi on demonstraatio mun uran laskusta. Ja hieno puhallus. Heti ensimmäisellä kerralla saa äänen noin upeasti syntymään. Hän oli kyllä siis talentti. Ja näin on huiluun puhallettu, mutta nyt matka jatkuu klassisen laulun luokkaan. Klassinen laulu? Joo. Tiedätkö yhtään, miksi se on poplaulusta?
Eli siinä missä pop-laulajat ja iskelmälaulajat muut voivat laulaa mikkiin ja saavat siitä voimaa ja vahvistusta, niin klaserilaulussa meidän pitää ihan omalla kropalla ja omalla äänellä hittää vaikkakin ison orkesterin yli isossa salissa. Mä tuun hipelöimään sun vähän tänne taakse. Hakataan heti meidän pakoon täällä. Ja nyt sen sijaan, että sä hengittelet vaan tänne etupuolelle, niin lähdetään heti sellaista oloa, että sulla leviää vähän täältä selkä ja kyljet. Baby, älä karkaa ihan vielä. Miten mä muistan? Ma, me, mi, mo. Vautsi, wow, mikä päivä! Olipas siinä soitinkokeilla ja soitinesittelyä kerrakseen. Superkivaa, mahtavaa, monipuolista ja hauskaa päästä soittelemaan erilaisia soittimia, jopa laulamaankin. Hakuaika on tosiaan nyt käynnissä. Jos sua kiinnostaa tutustua lisää näihin soittimiin, niin ihan oikeasti päästä itsekin näitä kokeilemaan ja pääsemään niin kuin harrastuksen pariin, niin käy laittaa hakemus sisään tai ainakin tutustumassa lisää näihin soittimiin Pohjois-Kymen musiikkiviston sivuilta tai vaikka ihan somekanavistakin. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos kaikille. Se on moi!